pata 4, pata 5, pata 6, pata 7, pata 8. Taiko sillä on 1, 2, 3, 4, 5. 5 korttia. Näytetäänpä sitten toisinkin päin, ettei huijota. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten takaisin toisinpäin. Tässä on tämmönen tyhjä laatikko. Tässä on tämä. Ja tämä pata vitonen, kun on sieltä päin katsottuna vasemmalta toinen. Tuo noin. Otetaan tämä pata vitonen. Eli pata vitonen lähtee nyt tänne päin. Tuossa on reikä, niin kuin pillu tai perse, mikä tahansa. Otetaan tuo pata vitonen tuosta noin. Ja mä teen nyt erittäin hitaasti tämän. Otetaan tuo se ensin. Nämä kortsut. Nämä kortit pois. Heikseleitä pitää venytellä. Oikea käsi. Sormet erillään. Eihän ole mitään erikoista. Tää vähän naksutella. No niin, ja sitten tämä kortti, eli pata vitonen. Laitetaan tänne laatikkoiseen. Ja kansi kiinni. Hetkinen. No niin, tere. Kävin tuossa. Niin, puhalletaan filtteripussiin ilmaan. Noin ja tuolla tavalla. Niin, tämä patavi perkele, kun meni korvatukko. Saatana. Haloo! No niin, nyt kuuluu tasa. Niin. Sinitara on tuossa. Ja tämä patavitosen täytyy nyt muuttua punaiseksi jokeriksi. Ja todennäköisesti sen pitäisi olla nyt punainen jokeri. Voi vittu! Se nyt on vähän ylös alaisin, mutta... No niin, nyt sitten alasin ylös. Tuolla tavalla. Punainen jokeri. Se kato muuttui räjähdyksen voimasta. Moi!